No joo. Siinä onkin sitten taas melkein viikko mennyt, että mä oon tällä pystynyt mitään tekemään, kun jatkuvasti satanut. Tänään on siis perjantai 1. syyskuuta. Rassausvideo osa 1 tuli tänään julki, mutta se on kuvattu jo tuossa alkuviikosta viimeisillä pätkillä. Ja nyt sitten meinasin jatkaa. Tänäänkin tuli vettä, mutta toi, nyt ehtoolla näyttää aurinko paistava. Rasvaustallista voitiin jatkaa ja sitten jos tänään kokeilisi puimakonetta jo käymäänkin, että siihen asti pitäisi mennä. Ensimmäiseksi täytyy tuo record-klipperi siirtää pois tuosta tieltä. Yksi terä siitä on poikki, ainakin tuossa näkyy, mutta muuten se on siedettävässä kunnossa. Eiköhän se siitä vielä silppuu. Mä oon ollut tässä kans pois kotoa jonkun verran, mutta kattelin, että taas toi on täynnä. Täytyy tyhjentää. Mä en nyt ole ihan varmaa, että koska mä oon muistanut tyhjentää viimetteksi. Tässä on ollut vähän vilskettä ja vipiinää. Niin, sitä täytyy nyt sitten oikein ottaa käyttöohjekirja esille ja katsoa, että mitä siinä huolto-ohjeissa sanottiin. Siinä on muuten tekniset arvot. Pistäkää paussi, jos haluatte lukea niitä tarkemmin. Valaistus ei ole ihan kaikkein paras tähän hommaan. Jäljet kuvia. Sitten on erinäköisiä mittoja ja ohjeita ja muita. No. Sitten hallintalaitteiden esittelyt siinä ja pompa taas nyt. Ja siellä lopetetaan, että miten kuluu puita. Vanhemmilla eloleikkuumenetelmillä olivat tappiot 8-10%. Leikkuupuimurilla tämä tappio on vain 6-8%. Normaaleissa olosuhteissa ammattitaitoinen ajaja pääsee leikkuupuimurilla vain 0,5-2% tappioihin. Onhan se ollut edellistä. Päivittäin puhdista varstasilta koholimet seulastun poimulevyseulat jne. Käytä vain parhaita moottoriöljyjä. Katsotaan nyt sitten. Täällä on hyvät ohjeet joka paikka. Tämä on vähän nyhjentynyt, tämä on hankala. Toi. Kääntellä sivuja. Mut sitten oli nämä, mitä mä tässä kaipailin. Syöttökierukan laakeri. Eli oikealla on 2 nippaa, vasemmalla ei ollenkaan. Sormis 8 ja
päin. Noipa varmaan tuosta löytyykin, mutta se oli muistaakseni semmoinen, että siinä oli kauhea työ pyörittää tuota, saada tuo syöttökierrukka pysähtymään semmoiseen asentoon, että niitä pystyy rasvaamaan. Sitten teräkoneistossa oli kaksi. Noi on ihan simppelit. Tuolla siis on laakkeekin kerirasvattavana. Se täytyy koittaa muistaa. Tarvitsisi tämä kirja ottaa tuonne ulos oikein, mutta kun ei ihan henno, kun se nyhrääntyy siellä. Sitten on erinäköisiä nippoja. Niin mitä on? No on kaikki sitten. Säätyvipuja ja tommosia. No on siinä sitten vähän muutakin. Pitäisi löytyä ihan helposti. Sitten on toi kaavio. Noi on löytynyt, toi on löytynyt. 19 on olkikelan suojakytki, sitä mä en ole vielä löytänyt. Seulaston käyttökanne epäkesko. Sitäkin mä en ole muuten vielä sit löytänyt varmaan, kun mun mielestä mä olen löytänyt tosta sen 22, eli erilliskierrukka vasen. Noi ylhäällä olevat on ihan selvä juttu. Toinen puoli tuonne ylös täytyy kiivetä ja ottaa tuo suoja pois elevaattorin päältä, sieltä vaihtaa. No, sieltä löytyy noin ihan kohtuullisen helposti. Sitten tuo 3/4, niin siinä on ulompi syöjäkytkin 2. Ja sisempi 1, eli mä olen löytänyt yhden ulomman. Eli siellä on 2 vielä löydettävänä. Ja sitten täällä perässä on tuo ohjaus, mutta noi on helppoja. Sitten on ketjuja lueteltu siinä. Mulla noihin vaihtorattaihin löytyykin vähän joka puolella. Älä koskaan yritä puhdistaa tai voidella konetta sen ollessa käynnissä. Älä koskaan anna kenenkään kiipeillä koneen päällä tai olla sen lähellä, kun kone on käynnissä. Ja sit se loppukin. Mennään katsoa ulos. Edellisessä osassa tää oli ihan pinkejä. Nyt tää on löyhä. Mistäs mä sitä saisin pyöritettyä? Mihinhän suuntaan tonkin kuuluis pyöri, mut ei kai se nyt. Eikö se on niin piukka edelleen? Oi, että siellä ollaan välystä. Tuo ei ollut hyvä idea. Kyllä mun täytyy tota koneella pyöräyttää. Ei auta mikään. Moottorilla kun vähän pyöritti, niin tuli heti 2 nippaa näkyviin, mutta toi sisempi vielä puuttuu. Mistä semmonen löytyy?
Onneksi saa noita reikiä, sieltä saa sormet tonne väliin. Ihmettely vaihti. Katsotaan ne. Poviisi luki, että tuolla nippa on, mut. Kun en mä löydä. Täytyy vaan katsoa. Mä olen edelleen jumistamän kanssa. Päivävalo alkaa loppua. Mä olen tätä ihmetellyt nyt toista tuntia. Putsannut ja ihmetellyt. Ohjakirjan mukaan tässä on 2 nippaa. Luompaa tuossa räikäs. Ne on tuolla. Ja sitten on tuon kuljettimen akselin laakeri. Ja nippa. 1 sisempi. Mä olen tuolta välistä yrittänyt etsiä vaikka kuinka. Mä olen putsannut sen, että siellä ei katkenuttakaan niin pareikää löydy. Katsojalla Vesa, niin sulla on tämmönen samanlainen. Niin onko sä löytänyt sitä 3. nippaa tästä jostain? Kiitos, olisin avusta kiitollinen, jos kommentoittisit. Tai muutkin, kenellä on tämmönen puimuri tai kokemus. Mistä se 3. nippa tästä löytyy? Mä en sitä löydä, vaikka mä kuinka olen etsinyt. Ja nyt mulla ei ole ihan mulla on semmoinen muistikuva, että mä oon sen joskus tuot löytänyt, mutta nyt ei sit osu silmiin, vaikka mä mitään ihmettelen. Mutta tästä alkaa tältä erää päivänvalo vähentyy, mutta kyllä tämä nyt vielä täytyy jotain saada aikaiseksi. Eli mä tuikkaan tämän seuraavaksi käymään, että mä saan ton pöydän ylös. Että on paljon mukavampi rasvata tuo pöydän ja terän akseliston ja laakeri. Eiköhän tämä tästä käymään pyrähdä. Ainakin toivottavasti. Tuskin mä vielä tuossa pyörittämisessä kaikkea akkuu tuhlasin. Seitte päävirta päälle ja sähköinen polttoainepumppu lähti käymään. Tämä lähtee vähän paremmin yleensä käymään, kun antaa vähän kaasua. Remmi ottaa silti vielä vähän kiinni, vaikka se on löytällä. Kyllä se siitä vetryy. Mä saan ton pöydän rasvattu. No sitten tuli jo vikaakin. Poikki. Eli tuolla käyttövivulla ja tältä ankolla käytetään puimakoneen kiristystä. Eli se täytyy korjata. Nyt tällä ei pysty menemään pellolla. Toi luistaa. Toi voi olla valtaihina, vaikka se tosta kutuistuisikin. Mutta tästä loppuu päivä, joten jatketaan osassa 3. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Palataan seuraavassa osassa. Moi!